Pistää ropelli pyörimään. Herra alikersantti, ilmoittaudun tupakoimaan. Tarvittavaa, uudestaan. Herra alikersantti, ilmoittaudun tupakoimaan. Vänrikki sanoi, että ei saa käyttää. Teettäkää prikkaa! Herra alikersantti, ilmoittaudun tupakoimasta. Mikä Suomi niitä leijonia? Prikaatin kenraali. Teettäkää prikkaa! Toimitaatiolla! Varmaan! Ei voi nauraa! Ostetaan vesihiisi hississä. Peräsaari. Vesihiisi hississä. Vetävirta. Vesihiisi hississä. Seuraava. Vesihiisi hississä. Pitkänen. 1-7. Mitä hymyilee? Jokkana mon! En oo meno. En oo meno. Punkkipäin marss! Jokkana mon! Punkkipäin! Sanoinko jotain? Marss! Jokkana mon! Punkkipäin marss! Nyt. Tässä on maalilinja ovella. Minä olen. Minä Suomeen. Tulee punaisella autolla nyt. Vaikutetaan. Minä Suomeen. No niin, jos te nyt sitten oppisitte tekemään sitä sopailmoitusta. Onks tää urheiluruutu? Ja sitä pitää tää näin. Miksi nappi auki? Miksi vihreä paita näkyy? Miksi ei tervehditä? Ensinnäkin minulla oli nappi auki takista pelkästä huolimattomuudesta. Se tahtoo silloin tällöin kiireessä ja hässäkässä unohtua. Vihreä paita näkyi harmaiden alta, koska saunalla tuli jälleen kerran kiire ja vedin ensimmäisen käteen osuvan painan päälleni. Päivystäjän pöydän luona huolimattomuuttani unohdin lopuksi tervehtiä herra alikersantti, koska odotin jo innoissani sotilaskodilta ostamieni herkkujen syömistä. Elektroninen häiriö. Jaha. Kansi lähti. Niin sullahan on näitä läpäriä täällä 4. Toimistossa ei oo mikään varustamista. 4, 3, 1, hoito! Tupanevatte! Katokoon! Järjestys! Tupasitte 6! Ilmoimille! Aseet mukaan noutaan! Pari! Eikko! Tää on mitä tavalla! Eikko!
Katsokaa! Ohi! TV-elokuvapaalle ei voi enää ilmoittautua. Todella loistavat iltatoimet.